Siellä on pojat tauolla. Vai mitä? Posliineja. Poliisi. Pitäisiköhän ruveta tässä hulluttelemaan, kun meillä on oikein tämmöstäkin tässä. Siin. Eihän nää pysty yksinään yhtään mihinkään. Kuinka monta poliisia tarvitsee sammuttaa yksi muru tähän yksi? Kaksi. Kuvashan ne telkkariinkin. Minä nimenomaan tehdään omat omarealitit. Omarealitit. Poliisit. Holistit. Holistit. Vanhempi holisti. Näillä eteenpäin.